Hei, tarkastellaan seuraavaksi energiaa, lämpöä ja termodynamiikan ensimmäistä pääsääntöä, mikä olennaisesti termodynamiikan yhteydessä tarkoittaa energian säilymislakia. Makroskooppisessa mekaniikassahan energian säilymislaki usein esitetään, että meillä on systeemi, joku tietty systeemi, jonka kineettinen energia muuttuu, potentiaalienergia muuttuu, ja terminen energia muuttuu, ja näiden muutosten summa täytyy olla sille systeemille tehty ulkoinen työ. Näitä kineettistä ja potentiaalienergian summaa kutsutaan mekaaniseksi energiaksi, ja tämä terminen energia on jotain mikroskooppista sisäenergiaa. Eli mekaaniselle systeemille kineettinen energia, potentiaalienergia voi vaihtaa muotoaan, muuttua termiseksi energiaksi, mutta tämä systeemin yhteenlaskettu energia muuttuu vain ja ainoastaan, jos sille tehdään ulkoista työtä, eli se energia ei häviä minnekään, energia säilyy. Jos tarkastellaan paria tuttua esimerkkiä tämän energiasäilymislain kannalta, eli meillä kappaletta, jota nostetaan ylöspäin vakionopeudella, niin tämän systeemin gravitaatiopotentiaalienergian muutos on suoraan tämän ulkoisen voiman tälle systeemille tekemä työ. Toinen esimerkki, jos kitkaisella alustalla vedetään ulkoisella voimalla kappaletta vakionopeudella oikealle, niin vain ainoastaan systeemin terminen energia muuttuu, systeemi eli tämä kappale ja tämä pinta, ne lämpenee, terminen energia muuttuu, se kasvaa yhtä paljon kuin mitä on tämän ulkoisen voiman sille systeemille tekemä työ. Mutta sittenhän on täysin ilmeinen tapaus, jos me laitetaan kattila liedelle, laitetaan se päälle, niin tämä terminen energia täällä kasvaa ilman muuta, mutta silti ulkoisen voiman tekemä työ on nolla. Eli tämä klassisen mekaniikan, makroskooppisen mekaniikan energian säilymislaki tässä muodossa täytyy olla vielä epätäydellinen. Siitä puutuu jotakin. No juuri näitä asioita mietiskeli myös herra James Joule 1800-luvun puolivälissä, kun se teki kokeen, missä oli nestettä, jota lämmitettiin sillä lailla, että lämpömittarilla huomattiin, että okei, lämpötila nousee. Ja vertaisi tätä koetta tilanteeseen, jossa tätä vettä lämmitettiin sekoittamalla sitä mekaanisesti, eli tekemällä ihan tämmöistä makroskooppista mekaanista työtä. Niin myös tässä tapauksessa huomattiin, että tämän veden lämpötila nousee. Ja mikä olisi johtopäätös, että kun näiden nesteiden lämpötila nousee yhtä paljon, niin näitä nesteiden tiloja ei voi millään lailla erottaa toisistaan. Niiden tilat on täysin samat, ja siinä mielessä tämä mekaaninen tehty työ ja tämä lämmitys lämmittämällä suoraan on täysin ekvivalentti tämän nesteen tilan kannalta. Eli voidaan tehdä johtopäätös, että tämä siirtyvä lämpö on jonkunlaista mikroskooppista työtä, jota tällä nesteelle tehdään, joka kasvattaa tämän nesteen energiaa. Mutta veden kannalta on täsmälleen yhdentekevää, siirtyykö lämpöä vai tehdäänkö työtä, kunhan se siirtyvä energia on sama. No tuota lämmön siirtoa aiheuttaa sitten lämpötilaero. Eli jos meillä on ympäristö ja systeemi, siten että tämän systeemin lämpötila on pienempi kuin ympäristön lämpötila, niin silloin lämpöä siirtyy ympäristöstä systeemiin. Eli tämä lämpö Q on positiivinen, systeemin saama energia kasvaa. Ja tietysti tämä itse lämmön siirtyminen vaatii tässä ympäristön ja systeemin rajapinnassa jonkun termisen kontaktin, eli jonkun lämmönsiirtoprosessin, joka voi olla johtuminen, eli kappaleet koskettaa toisia, konvektio, missä liikkuva tai virtaava fluidi siirtää lämpöä, tai suora sähkömagneettinen lämpösäteily. No vastaavasti, jos systeemin lämpötila on suurempi kuin ympäristön lämpötila, niin silloin lämpö siirtyy systeemistä ympäristöön, eli aina kylmempään, matalampaan lämpötilaan, ja siirtynyt lämpö on negatiivinen, eli tämä systeemin
energia pienenee. Eli tätä kuuta lämpöä tarkastellaan aina tämän systeemin kannalta. Ja edelleen, jos ympäristön lämpötila on sama kuin systeemin lämpötila, niin silloin lämpöä ei siirry. Kuu on nolla. Tärkeää on erityisesti huomata, että lämpö ja työ eivät ole tilanmuuttuja. Eli jos tarkastellaan systeemiä, niin sen systeemin tilaa kuvaavat hiukkasten lukumäärä, tilavuus, paine, lämpötila ja terminen energia. Nämä täysin termisessä tasapainossa kuvaa systeemin tilaa. Mutta lämpö ja työ ovat jotain, mitkä liittyvät sitten vuoropuheiluun ympäristön kanssa. Ne eivät koskaan liity tiettyyn systeemin tilaan, eli on mieletöntä esimerkiksi puhua systeemin lämmöstä tai systeemin työstä tai systeemin työstä tai lämmöstä jossain tietyssä tilassa, vaan nämä lämpö ja työ liittyvät aina prosessiin, johonkin muutokseen, millä lailla systeemin energia muuttuu ja tähän vuoropuheluun ympäristön kanssa. Ja tästä päästään tarkastelemaan termodynamiikan ensimmäistä pääsääntöä. Eli meillä on systeemi, jonka terminen energia muuttuu, koska se vuoro vaikuttaa ympäristön kanssa. Systeemille voidaan tehdä positiivista työtä, siihen voidaan lisätä lämpöä, tai systeemille voidaan tehdä negatiivista työtä, eli systeemi voi tehdä ympäristölle positiivista työtä, tai systeemistä voi poistua lämpöä. No, tämä ensimmäinen pääsääntö on olennaisesti energian säilymislaki, joka sanoo, että termisen energian muutos täytyy olla siihen systeemiin tehty mekaaninen työ plus siihen systeemiin lisätty lämpö. Tietysti nämä lämpö ja työ voivat koostua useista eri osista, eli lämpöä tulee ja lähtee, mutta nämä työ ja lämpö tietysti viittaavat niihin kokonaistöihin ja kokonaislämpöön, mikä siihen systeemiin lisätään. Huomakkaa, että verrattuna tuohon mekaanisen energian säilymislakiin, me ollaan jätetty koko ajan mekaaninen energia huomiotta, ja se voidaan termodynamiikassa jättää huomiotta sillä perusteella, että yleensä johonkin mäntien liikkeeseen ja tämmöisiin liittyvä mekaaninen energia ja niiden muutokset ovat paljon paljon pienempiä kuin mitä termisen energian muutokset. Tämä ensimmäinen pääsääntö liittyy vain energiaan, mutta tietysti paine voi muuttua, tilavuus voi muuttua, lämpötila voi muuttua samalla siinä prosessissa termisen energian muutoksessa. Ja parhaiten tätä pääsääntöä ehkä voikin tarkkailla parilla esimerkillä seuraavaksi. Ensimmäinen esimerkki on isokoorinen jäähdyttäminen, eli meillä on ideaalikaasua täällä tietyssä tilavuudessa, joka ei muutu. Tämä kaasu on kuumaa ja se on laitettu termiseen kontaktiin jonkun kylmän kappaleen kanssa, jolloin kuumasta siirtyy lämpöä kylmään. PV-diagrammilla tämä prosessi on pystysuora, eli mennään korkeammasta paineesta pienempään paineeseen, kun tämä lämpötila täällä laskee. Ja koska tälle kaasulle tehty työ on nolla, niin termodynamiikan ensimmäinen pääsääntö sanoo, että tämä termisen energian muutos tällä ideaalikaasussa on suoraan sama kuin mitä tämä poistunut lämpö. Toinen esimerkki on isoterminen laajeneminen, eli lämpötila ei muutu. Onko meillä kaasua tilavuudessa, jota painaa mäntä alaspäin sillä lailla, että tämä männän päällä olevaa painoa voi pienentää, eli tätä painetta voi pienentää. Tätä kaasua lämmitetään, eli tästä siirtyy lämpöä tänne kaasuun. Jos me halutaan, että tämä prosessi on isoterminen, eli delta T on nolla, niin ideaalikaasulaki sanoo, että paineen ja tilavuuden tulo ei saa muuttua tämän prosessin aikana. Eli kun tämä lämpö siirtyy, niin meidän täytyy poistaa näitä painoja, eli pienentää painetta samaan aikaan, kun tämä mäntä siirtyy ylöspäin ja tilavuus kasvaa.
PV-tasolla tämä prosessi on tämä 1 per V-käyrä, eli me mennään pienemmästä tilavuudesta suurempaan, sille kaasulle tehty työ on negatiivinen, mutta se kuitenkin poikkeaa nollasta sillä lailla, että isoterminen tarkoittaa, että terminen energia ei muutu, eli delta E on nolla, joten työn ja lämmön summa täytyy olla nolla, eli tähän kaasuun siirtynyt lämpö on tuon työn, kaasulle tehdyn työn vastaluku. Mutta mikä tämän tarkastelun varsinainen opetus on se, että vaikka tänne kaasuun siirtyy lämpöä, Q on eri suuri kuin nolla, niin silti tämän kaasun lämpötila ei muutu. Eli tämä tarkoittaa, että vaikka lämpöä siirtyy, niin se ei tarkoita automaattisesti, että lämpötila kasvaisi. Kuten esimerkiksi tässä esimerkissä se kaasu tekee myös työtä, niin se kompensoi sitten tuota siirtynyttä lämpöä. Kolmas esimerkki on adiabaattinen puristuminen. Adiabaattinen tarkoittaa sitä, että siirtynyt lämpö on nolla. Eli meillä on ideaalikaasua, joka on täysin termisesti eristetty. Lämpöä ei pääse siirtymään millään prosessilla täältä ympäristöstä tänne kaasuun. Ja me voidaan lisätä tämän männän aiheuttamaa painetta, jolloin tämä kaasu puristuu. Eli PV-tasolla me mennään suuremmasta tilavuudesta pienempään tilavuuteen. Tilavuus pienenee, paine kasvaa. Ja kun me mennään täältä oikealta vasemmalle, niin kaasulle tehty työ on positiivinen. Ja ensimmäinen pääsääntö sanoo, että delta E on kaasulle tehty työ plus lämpö. Lämpö on nolla ja tehty työ on positiivinen. Eli terminen energia kasvaa. Ja koska terminen energia kasvaa, niin myös lämpötila kasvaa. Ja tämän tarinan opetus on ennen kaikkea se, että vaikka siirtynyt lämpö on nolla, niin silti lämpötila voi kasvaa. Eli tämä on termodynamiikan ensimmäinen pääsääntö, pohjautuu energian säilymiseen ja tietysti pätee aina kaikille prosesseille. Tämä pätee äärellisille prosesseille, äärellisille muutoksille, mutta usein hyödyllinen pienissä muutoksissa on myös differentiaalimuoto. dE on dV plus dQ, jossa nämä siirtyneet lämmöt ja siirtyneet tehtyt työt on sitten differentiaalisia. Sovelluksissa, tämän pääsäännön sovelluksissa on tietysti hyvin tärkeää tietää ja ymmärtää, mikä se systeemi on, ja pitää hyviä huolta, että tietää, mihin suuntaan niitä töitä on tehty ja mihin suuntaan lämpö on siirtynyt, koska on tärkeää tietää näiden töiden ja lämpöjen etumerkit ja oltava huolellinen niiden kanssa.